Tervetuloa seuraamaan V-Logia. Tänään mä lähden viemään nyt tätä Toyotaa, niin retropojat haluu kuvata sitä. Ja mä lähden ajaa tätä nyt Poriin. Ja tuo. Mä pistän vähän sit noin päälle. Kaikki odotellaan hetkään, että tää lähtee kaikki mukaan. Äkki nopea vasen. Sitten täytyy löytää, löytyy kakkan, mutta sitten tää hyötyy, koska tässä on tämmönen hyppypomppu tässä heti tien alussa. Tuo. Täytyy aina hiljentää, saa, että tässä ei ole muuta kuin, onko tässä 30 alue vai 40. Sama se, mennään hittaasti ja varovasti, ne ei tule kenenkään, eli tää on tämmönen toinen hieno tie, mistä mä tykkään oikein paljon. Kaikki painot vähän tärisee. No. Mä tän meni kauheasti. Onneksi kuulokkeen pääs, niin ei kuulu kaikkiin vikoihin. Ei tässä mitään vikoja tässä vehkeessä. Parempi tää onko se Nissani. Sitten kohti suoraan edessä tulee yllätyksellinen mutka. Tuleeko nurkan takkaa ketään? Ei tule. Voimme siis jatkaa etenemistämme kohti sivistystä. Kakkonen rusahti, ei voi mitään. Sitten lähdemme tosta. Löysimme palasen asfalttia, mutta ei hätää, poistumme asfaltilta taas, koska lähdemme tästä kohti Järvikylää. Järvikylää kohden nyt sitten. Ja asfaltti päättyy tähän. Sää olisi tietysti voinut olla vähän parempi, että tää tie nyt tämmönen yllätyksellisen vähän toi liukas luikas ja. Mä en tiedä, kauhean masentava sää. Mut tästä vielä jonkun matkaa täytyy jaksoa nyt. Jonkun matkaa ennen kuin pääsee tonne Poriin. Hyvä tasainen tie, ei mikään hätä oo. Vähän rytisee kun mennään, mut jos mä en väärin muista, niin me saavumme sivistyksen alueelle aika liki nyt. Yes. Asfalttia koko rahalla melkein loppumaan. Itse käännytään haistilaa kohden. Eli siis mä yritän päästä Uudelan kautta Poriin. Tuolta oli tuo. Ja asfaltti päättyy sit tähän. Tuolla on ramppi. Ramppi pistetty remonttiin, niin sieltä ei päässyt. Sitten taas toiseksi mä tykkään ajaa tätä kautta, koska siinä pienet sitten, että on hienompi ajaa. Että ainoa vaan, että sit kun mä pääsen kuvauspaikalle, niin saattaa tää kuvattava kohde olla pikkasen purane, mut no, ei kai sillä nyt mitään väliä. Nyt mä luulisin, että sillä on mitään väliä. Eihän sillä mitään väliä. Kattelisin just vähän äskettä, että toi. Mä olen nyt vastassa Kettumetsän kohdalla, eli Ulvila kohdalla, mutta jos on se kuvauspaikalla noin about 10 minuutin päästä. Se saattaa nyt vetää vähän tiukaksi, mut no, mä en siinä nyt kerkeä vielä, mut pääsen vaan täältä on noin ton Porisuuntaan edes, et mä olen vielä täällä Ulvilan päässä. Itse asiassa saavun Ulvilaan aika about nyt. Noniin, jes, olen sen tässä täällä päin. Olis vaan täytynyt lähteä vähän aikaisemmin, mutta hitto en muistanut yhtään, että tuolta se on satana ramppi paskana. Ja mä tiedän, että toi kamera näyttää nyt vähän, se ei nyt fokussaa kunnolla, mutta no, ette te paljon mene tässä. Onko tää Friitalaa vai vanhaa kylää? Hitto mä en ikinäkään jaks muistaa. Kumminkin ollaan hiukan vielä kappaleen matkaa pois Porin federaatiosta, että
vielä olisi matkaa. Tätä maksaa diisseli. Tarpeeksi. Paljon vähemmän tietysti kuin meillä tuolla Panelian kirkonkylällä. Tai itse asiassa muuten täytyy sanoa, että Panelian kirkonkylällä kyllä on bensa halvempaa kuin esimerkiksi jostain syystä Harjavallassa maksaa aivan saatana tuhottomasti se kyseinen litku, mutta sitten taas kun menee Panelia, niin saa paljon helpompaa. Kannattaa käydä Lammelassa tankkaamassa week week notch notch. Hienosti kääntyy. Jee. Tuossa on ilmeisesti tuossa toisessa ympyrässä, siinä on joku pesukone, jos mä olen oikein, tai pesurumpu, miksi sitä sanotaan, joku tommonen antiikkinen, siihen on pistetty pleksien sisällä. Mä olen hyvin yllättynyt siitä, että mikä nuoriso ei ole käynyt sen kimppuun vielä, tai mistä mä en se tiedä, vaikka se olisi hajotettu useampaa kertaa. Ken tietää. Mulla on itse asiassa noin vähän alle 10 minuuttia aikaa päästä pelipaikalle. Ja mä toivon, että nyt oi vittu! Muuttukai se punaiseksi, saatana. Se seuraavakin muuttuu nyt sit punaiseksi. Noniin, niin pitää, se oli siinä sit. En mä halua enää. Mä käyn ympäri. Vituttais mitään kuvata. Halfway there, en muista lyrikoita. Sitten jäämme tähän nyt seisoon vielä seuraavaksi puoleksi. Sen mä en vielä hirveesti olekaan myöhä. Sitten se, oleks mä edes myöhässä? Mun pitäis olla just tällä hetkellä sit siellä. Voi nyt persä. No en mä nyt kauheesti luulis ainakaan. Kunhan mä en mitään puolta tuntia myöhästy, niin se ei oo niinku... Se ei oo niinku mitään. Mun täytyy seuraavaksi sun varat niinku tuplamäärä aikaa, no. No, perse. Sepä sattuu somasti. Ilmeisesti mä olen oikeassa paikassa, en oo ihan varma, mut kai mä ole. Selvii hyvin äkkiä. Tödi! Eli retrojätkät ajaa autonsa tonne ja mä siirrän tämän ilmeisesti sitten sinne jonnekin. Yes. Se on muuten hyvä tasavaiheessa koulutusta huomata, että... Tasavaiheessa hyvä huomata, että mulle itse asiassa ole ollut mikrofoni päällä. No, ei siinä mitään. Tuossa on sitten poikien kanssa nyt sitten pistettiin auto tosiaan tuohon kohdalle ja pistettiin noin toiset kilvet kiinni ja vähyteltiin nippelitietoa ja niin edelleen ja nyt he ruppee sitten kuvaamaan sitä ja sitten kun tää kuvaus ohi, niin siitä mä lähdin takaisin kotia päin. Tää oli itse asiassa, tää on semmonen oma, millä mä sanoisin, olen otettu, että kaksi mun autoani on joutunut heidän kanavalleen. Koska mä en olisi ikinäkään ajatellut, että nämä mun kaksi vehettä, ne on niin erikoista, mutta hei, Toyotahan on suorastaan helmi. Hyvät näkymät tällä kamera takaa. Mä oon periaatteessa toinen tossa ja jos te ihmettelee, millainen setuppi mulla on, niin tää on tällainen. Oho, on hyvä, usuta vaan siihen, se on ihan fiksuu siinä. Sitten mulla on tämä ja tosiaan mulla oli, missä se nyt on tossa? No tosiaan toi oli offilla. Odottelin vaan täältä joku mun olla hiljaa, että vähän hiljempaa, että toi, että mä, mun ääneni kuuluu heidän videonsa ja sitten taas, no mun videolla on niin väliin. Tää erittäin epämukava paikka istuu muuten. Täysin epämukava. Retropojat ovat luonnollisessa ympäristössään. He ovat ympäröineet uuden kohteen. Nyt he poistuvat ja valmistautuvat kuvaamaan. Nyt ne otti ainakin ensimmäisen otokseen. En sit tiedä, että mä odotan hyvin paljon innolla, kun ne pääsee ajamaan tota mun Toyotaan, joka tuo... Lähinnä mua kiinnostaa se, että millaisia menee niitä vaihteiden kanssa.
Jotain jännää tapahtuu. Kilpi putos. Tämä auto on niin saatanan paskana, että ihme, kun ne saa se kilve pysymään paikallas. Mä voisin sanoa, että on vähän haaste, koska mä tulin niin monen saatana eri kuraläjän läpitteet. Huhhuh. No, toivotan, että se kilpi pysyy siellä sen verran paikallas, että ne saa video tehtyä. Tätä sai kahtena eri dieselinä. Ja näitä on... Se on itse asiassa tullut muuten samaan aikaan. Niin no. Ja se oli optiona tähän, mutta sitten tämä oli vielä. Ja tätä samaa konetta ei ole tungettu enää mihinkään muuhun autoon. Tämä oli viimeinen, mihin se tungettiin. Ja sitten, koska tämä brändättiin myöskin Corolla nimellä ja sitten Karinana jossain muualla, niin siinä oli vielä tämä. Mutta täällä, jos me puhutaan vain tästä meidän mantereesta, niin täällä ei ole missään muualla ollut enää tätä muuta kuin tässä. Kato, Karina E-loppu 97. Se oli se, mihin se loppui. Mutta täällä on niinku asiat sillä, että on hyvin tämmöinen, tässä ei ole vielä mitään muovia päällä. Ja... Ei, ja metalli on metalli. Niin. Okei, aloitetaan. Mä haluan me pitää. No niin, mä suksin helvettiin tästä. Matu ja kolme kamerit vedet sieltä. Tuli se ensin kamerit. Pientä ystävällistä vittuilua koko matka. Vähän odotan tässä näin mä ajattelin. Ne tuskin saa pysymään sitä kilpeään tuolla pelkän teipin kanssa, koska toi auto on aivan järkyttävän paskanen. Katso taas. Joo! Oo, mä tuusin. Odot hiukan. Huoltomies, tytö rescue. Mä en olisikin uskonut, että... Ikinä olisi uskonut, että auton paskaisuus tuottaa näin paljon ongelmia. Tietysti, no, en mäkään kyllä haluaisi, jos mä kuvaisin jotain tuommoista kohdat, niin en mäkään kyllä haluaisi paskastaa käsiäni sen takia. No niin, tuli vaihdettua vähän paikkaa tässä nyt sit, ja mä yritän puhua mahdollisimman hiljaa. Joku on vetänyt jotain ryynejä täällä. Tää ei oo kauhean jännää katteltavaa, mä tiedän. Voi voi. Tokmanni kärryt. Okei, mä olen uutelias tietää. No, nyt mä tiedän. Mennään tähän Mukulakivi kadulle, jossa nämä Toyotan parhaat ominaisuudet tulevat esille. Itse asiassa yllättävän hyvin muuten on äänet vaimennettu täältä autosta pois. Että ei sen puolesta niinku mitään valittamista. Mulla ei ole hirveästi näistä... Vai arvosanaa täällä? No toi. Rehellinen. Mä sanoisin, että 7. Mä olen aika laittaa samoin. Mä varmaan niin, samoin. Siis ei tää mikään 10 ole. Ei. Tässä huomaa ne kilometrit, kun täällä ajaa. Kun tässä on estekytkin, niin voi olla semmosia aamuja, että se ei oikein tahdo lähteä mukaan. Että se kytkin tekee väliin omia temppuja. Nyt kun mä olen ajanut pitkän matkaa täällä kumminkin tän Poriin päin, niin nyt se toimii ihan niin kuin taas herran enkeli ja niin edelleen. Et, sanotaan, että 99% kaikesta toimii, mitä tässä autossa on. Et jos sä otat nyt huomioon, että esimerkiksi se kuskinlasi ei laske aina. Ja nämä yksikään sisävalo ei toimi. No se mä huomasin. Mut, joo, mutta niinku muuten sillä tavalla. Niin, muuten kaikki toimii. Et se vaatii oma totuttelus, kun ajaa sen mittarin kanssa. Ja tuo niin edelleen, mut en mä tiedä. Mä oon tässä varmaan 7, mutta onks tää ajanakaan? Eli Retropojat nyt sit kuvas mun kuvan kaunista Toyotaania. Joo, se on vesipullo. Mä kaipaan mun vesituoppiani.
saatana sattu käteen. Kumminkin pojat kuvas ja ilmeisesti yllättyivät autosta ja toi se, että mun videoni ei pääty vielä tähän, sillä mä olen tällä hetkellä pistetään sitä toisipäin, jos tää kamera osaa tehdä, niin ei osannut. Tässä on niin hienoja systeemeitä. Kumminkin mä olen tällä hetkellä Porissa Ikkon tässä huoltoasemalla tankkasin juuri tähän hirmuiseen laitteeseen nyt sitten vähän kiisseliä ja nyt alkaisi sitten se kotimatka. Start your engines! Tai sit menoks? This whole event, Nardo Bay, was finally beginning. Jim leveled the surrounding with its own army, their own financial trouble. Jim thanks to the cybernetic stage. From bases around states, and the violence was slowing throughout. All of these communities were organized within... Noniin, kun mä sanoin, että täällä on pimeätä kuin mörön perseessä, niin täällä myöskin on pimeätä kuin mörön perseessä. Pistäis toi kakkos camera tonne rintsikka taskuun ja mä melkein näen Nissanin täältä. Sammutetaan tuo ja... Ja joo. Katsotaan, ettei kierroslukumittari jää. Noi. Mulla ovet auki. Ei oo. Haluan saada mun bänguettini sieltä pois. No niin. Voi sanoa, että täällä on tähän kellon aikaan nyt ihan lievän pimeetä. Jes, ja tää saakeli vesisade sen kun jatkuu vaan. Mutta tosiaan, mä oon ollut Matusvare, tää on ollut V-Loki. Me kaikki tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.